Ja olemme täällä Suomen lähetysseuran lähetysjuhlilla. Tapasimme yrittäjiä. Tässä yksi heistä. Kuka olette? Olen Esko Salmikangas, Haapaveden puukalusto-osakeyhtiön toimitusjohtaja ja meidän yritys tekee erikoiskalustetta tilaustyönä julkisiin tiloihin. Ja mistä päin olette tulleet tänne Vihtiin lähetysjuhlille? Haapavedeltä. Haapavedeltä. Niin, tuolta Oulusta vähän alaspäin, keskeltä Suomea. Minkälaisia iloja ja haasteita yrittäjällä on tänä päivänä? No, iloja on se, että yleensä on töitä mitä tehdään ja sitten, että saadaan kaikille työntekijöille töitä, niin se on kyllä semmoinen yksi iloaihe, että töitä on tällä hetkellä ainakin riittävästi. Entä onko joku asia, missä me voimme muistaa iltarukouksessa teidän yritystä? Tuleeko mieleen joku sellainen toive tai ajatus? Niin, voimia kaikille työntekijöille ja jaksamista, ja jaksetaan tehdä ja purtaa ja tuoda Suomesta hyvinvointia sitä kautta. Aamen. Kiitos ja hyviä lähetysjuhlia teille. Kiitos myös teille. Kiitos. Kiitos.